nyt tehdään herkullinen burgeri ja mulla on raaka-aineen 120-grammanen pihvi. Eli tää on halkaisena sama kuin se 100-grammanen, mutta tää on vähän paksumpi vielä. Ja tämmönen täyslihapihvi, jossa ei ole makuja paljon mukana, me tehdään sellainen, että me laitetaan vähän pekonia, sipulirenkaita, laitetaan nää uuniin kypsymään kovalle lämmölle. Kannattaa laittaa semmonen reilu 200 astetta, niin silloin niistä saadaan rapeita ja hyviä. Ja sen ajan kun nämä on täällä uunissa, niin sen ajan myös meidän pihvi paistuu, että se tulee hyvin nopeasti. Pannu on kuumana, laitetaan pieni tippa öljyä. Sen jälkeen pihvi tänne paistumaan. Ja nyt kun meillä on tuoreesta lihasta jauhettu tää pihvi, niin me nähdään hienosti, sieltä ei tule nestettä ulos ollenkaan. Vaikka me laitettaisiin sinne mausteet etukäteen, se kestäisi sen. Mutta mun mielestä tällaisen ohuen pihvin kohdalla on ehkä järkevämpi se, että ensin paistetaan pinnat ja sen jälkeen sitten vasta lähdetään maustamaan. Muita lisäkkeitä, mulla on burgerisämpylä tässä. Se myös paistetaan tuossa pannulla nopeasti, että saadaan siitä hyvä makuinen, vähän paistopintaa, lisää paistoväriä. Tomaattia. Tämäkin on pieni, mutta tärkeä asia, miten päin tomaattia aina leikataan. Aina se kanta pitäisi osoittaa tuonne sivulle, niin silloin se tomaatti pysyy viipaleena ehjänä. Et jos sitä lähdetään leikkaa toisinpäin, niin mikä aina niin, että nuo sisukset lähtee sieltä irti. Sitten tuoretta hyvää salaattia. Noin. Ja nyt päästäänkin sitten kääntämään jo pihviä. Käännetään pihvi. Ai, täydellinen paistopinta. Sitten laitetaan vähän makuja vielä. Jos käytätte jotain tämmöisiä jauhettuja mausteita, paprikajauhetta tai chilijauhetta, niin ne kannattaa laittaa aina ennen paistamista, koska silloin se maku muuttuu pehmeäksi. Tämmöinen jauhemauste vaatii aina vähän sitä rasvaa, kun se tulee ne maut hyvin irti. Ja nyt lähdetään nopeasti näkemään jo, että tulee lihasneste pintaa. Tää on 100% naudanlihaa. Me voidaan hyvin jättää tää vähän mediumiksi. Älkää liian pitkään näitä paistako. Sitten laitetaan sämpylät mukaan. No niin, katsotaan mikä on tilanne. Ai. Pekoni on täydellinen. Hyvä hampurilainen vaatii hyvälaatuisen pekonin. Ja nyt sitten otetaan tosta lautanen, lähdetään kasaamaan tätä hampurilaista. Pohjalle ekaksi toi sämpylä. Sitten salaattia. Ja sen jälkeen sitten vähän tonskuu. Hampurilaissoosia. Saada tonne reilu kasa. Noin. Sitten meidän pihvi. Ja rapea hyvä pekoni. Sitten sipulirenkaat. Sitten pieni suolakurkkuslaissi. Vielä vähän raikkautta tuomaan. Mulla on sen taika aina, pistetään 2 kerrokseen vähän tätä soosia, koska sitä pitää aina olla. Noin, pieni noko tuohon vielä ja sen jälkeen me otetaan sitten kansi päälle. Mä sanoin, että kyllä tulee well beefilta aika komeet burgereja. Vähän vielä sipulirenkaita tuohon lisättiin. Ei aina tarvi olla niitä perunoita. Noin. Sitten vielä 1 rapsakka pekoni tuohon. Tällaisia herkkuja syntyy hyvästä lihasta.